Datainfossa yrittäjää palvelee yrittäjä. Juha, haluaisitko syödä kevyemmin? No kyllä, kunhan ei mausta tingitä. No ei tingitä. Uudessa Boltun kevyt perheessä yhdistyvät keveys ja hyvä maku. Tavalla, joka on miltei uskomatonta. Mutta totta. Boltu. Aidosti maukasta. Suosittelen. Entistä runsaampi varustelu. Entistä laajempi malmisto. Koe uuden Corollan vetovoima nyt viikonloppunäyttelyssä lähimmässä Toyota-liikkeessä. Tervetuloa. Sametin pehmeät Chenille neuleet. Nyt. Seppälästä. Mene datainfoon. Anna myyjälle 122 markkaa. Saat monipuolisen Sonera Inet Pro Packin. Suomen suosituimman internetliittymän. Siinä kaikki. Työnantaja. Oppisopimuksen avulla saat pätevää työvoimaa. Oppisopimus on silta tulevaisuuteen. Ota ja opeta. Ei enää kuivia kokouksia. Pidä parempi palaveri ikallisten kylpylässä. Suomalaisten suursuosikkia ruokavarastosta. Atria punainen lenkki 7,90. Hartwall Jaffa 2 pulloa 19,90. Ja Eldorado maissihiutaleet 14,90 kilo. Kotimatkasi varrella ruokavarastoon.